Excellent. It's Judgment Day. Fire at will. Se oli Nintendo, mikä oli ensimmäinen pelikone mulla. Melkein kaikillahan sellainen oli. Helppohan oli kavereilta lainalla pelejä silloin. Ei se innostus lähtenyt vielä siitä, vaikka pelaaminen olikin mukavaa. Se kiinnostuksen räjähdys taisi lähteä, kun sain kaveriltani pari vanhaa konetta. Pikkuhiljaa aloin huomata, että tuli tehtyä löytöjä kirppareilta sekä kerätyskeskuksista. Nyt tähän päivään mennessä olen saanut kerättyä lähemmäksi 40 erilaista pelikonetta, joista osa myös samalla tietokoneita 80-luvulta sekä muutamia käsikonsoleita. Melkein kaikkiin koneisiin löytyy myös jotain oheistavaraa, ja muutama on vielä alkuperäisessä paketissaan. Pelikoneiden alkuhan taas lähtee näistä pongeista, joita itsellänikin muutama on. Kehitys meni nopeasti kuitenkin eteenpäin, kun siitä tuli sitten toisen sukupolven pelikoneet, ja aina nykypäivään asti, joka on 6. sukupolvi pelikoneissa. Muutamat ihmiset ovat kysyneet, että myynkö niitä eteenpäin vai miksi kerään. Todennut vaan, että talteen kerään, vaikka arvokkaita jotkut ovatkin, mutta jälkipolville ihmettelemistä varten. Huoltaminen on välillä vähän kyseenalaista, mutta koneet itsessään ovat kestäviä. Melkein useasti joutuu peleistä vain puhdistaa kontaktipinnat. On sitä joutunut ihan alkaa purkamaankin konetta ja etsiä missä vika on. Kai tätä jonkin asteen hulluudeksi voi jo sanoa, taikka sairaudeksi, kun löytyy aina pienistä käsikonsoleista lähtien isompaa asti eli arcade-pelikone, joita näki pelihalleissa silloin joskus, sekä nykyään muutamia joissakin kauppakeskuksissa sekä laivoilla.